Tää on oikein hyvä päivä. Tämän päivän, eli päivä 6. Päivän avaus hoitunut täällä meidän omalla hotellihuoneellamme, kämpälämme. Tanuska on tuolla oven takana laittautumassa aamiaiselle. On siellä ollut jo vajan vartin, mutta siitä huolimatta. Ivo täällä touhuskelee. Sen takia täällä kämpässä tuoksuu taas vähän aineelle, mutta tämä ei lähde kamera, niin tää tehosta sitä. No joo, sieltä se nyt tuli ja pääsin kohta lähtemään aamiaiselle. Ja päivä on siis todellakin 6. Sinänsä surullista, että ylihuomenna on yllätyntä nyt. Mutta nautitaan vielä muutamasta viimeisestä päivästä. Oh my gosh, että äsken tuli vedettyä ihan jäätävästi ruokaa. Fat Finnish Girls Family. Älä varmaan meille pöydät. Kiitos siitä tosi paljon. Oli maittavaa ruokaa. Täällä on taas kämpillä lyhyen, joka on näyttänyt kaikkien ihmeellisten päivien erilaisten sellaisten. Tullut täällä olla erityisen tavanomaiseksi. Kävemme ihan pikaisen ottamassa pikkuauringot ja nyt sitten pitäisi varmaan taas pakata. Lähtee varmaan prinsessille, eli ranta, jossa kävimme ensimmäiseksi. Sitten sit Migdolille, jossa olemme eilen. Ja sinne nuo Finnish Girls porukatkin varmaan tulevat. Joten sanon nähdä, tapaammeko heidät Migdolilla vai ovatko he jo lähteneet, mutta käydään ainakin prinsessissa snorklailemaan ja silleen. Tai nyt toi mummeli tuolla haluaisi. Mä itse ehkä niinkään paljon välittäis. No se laituri siellä kuitenkin ihan snois, mutta muutamme tykkään Migdolista enemmän. Joo, en nyt pidetä liian pitkää vlogia taas tässä välissä, joten nähdäänpä kaikki taas myöhemmin. Kun aamulla herään, mä tunteen vain sen. Tää on kaunis päivä, mä oon onnellinen. Sama mulle vaik satais, taivas ois pilvinen. Tää on kaunis päivä, mä oon sopivasti. Oi oi, tässä on tullut maattua jo pitemmän aikaa. Otettua aurinkoisella, tässä on niin ihanan lämmintä. Ja tuo vieressäni oleva lady on käynyt tuolla innokkaasti vedenpinnan alapuolella. Ja sieltä tähän muistikorttiin tallentanut hyvin paljon aineistoa niistä. Aiomme nyt siirtyä täältä prinsessiltä Migdolille, koska siellä on kaikki no suurin osa palveluista auki. Ja muutenkin paljon mukavampaa ottaa siellä aukkoa kuin tässä, sillä tämä on tällaista vähän kivistä eikä täällä ole tuolia eikä mitään arvostettavaa paitsi huotualla ja vesi. Mutta me teemme nyt sierroksen vahan suuntaan. Se oli sitten sairaanopea juoksu paikalliselle bussille, koska näitä menee vain kerran tunnissa. Otimme sen nyt siitä sitten terveen juoksun jälkeen, jotta pääsimme tänne Migdolan lähelle. Ja nyt sitten tästä pieni kävelyreissu siihen suuntaan. Katsotaan, onko Finnish Girls siellä vai ei. Sitten otetaan siinä enemmän aurinkoa paljon mukavimmilla paikoilla. Ja syömme jossain välissä jotakin niitä pieniä antimia, mitä se Migdola meillä sitten voikaan tarjota. Mennään siellä. No niin, Finnish Girls perhe lähti juuri. Ja minä olen tässä nyt kaikkien näiden ihaneen pyyhkäiden ympäröimänä. Mä boobs, ottakaa huomioon. Olin juuri snorkelailemassa toisen kerran tuolla. Äiti innossaan kulutti tätä akkua, joten en ottanut sitä mukaan. No, ei tuolla kyllä hirveästi mitään erikoista sinänsä edellisten lisäksi kynytkään, joten ei nyt hirveästi haittaa, että en ottanut. Mutta kuitenkin. Sitten taas vähän suolea poistuttamassa suihkussa ja nyt tässä pyyhkäiden ympäröimänä istuskellaan. Miksi ei ole tullut videoklippia 3 tuntiin? No siksi, koska tästä kamerasta kuulen tämän päivän ensimmäistä kertaa tämän videosarjan aikana. Pääsi loppumaan. Kiitos Tannuskalle. Olen juuri selittämässä sitä, että aurinko oli mennyt taas jonkin verran. Tähän vain siinä aikana, kun olen käynyt snorkkelemassa. Mä en tiedä. Sen jälkeen minun piti selittää, että meillä oli jokin ihana rantaravintola ja siellä meidän oli sitten käydä syömässä ja semmoista. Tilasimme sieltä rantaravintolasta ruokaa ja sen jälkeen sain myöskin jäätelön. Me nyt sitten tulemme erittäin pahan hajousalatuksella tänne hotellille jälleen kerran ja minun iltani on varmaankin siltä osin peruutettu. Sitten kun me saavuimme hotellille, minä kävin oksentamassa ensimmäisen kerran ja nyt vähän aikaa sitten kävin myöskin toisen kerran oksentamassa. Että minä en sitten tiedä, oliko se jäätely jotenkin en suosittele todellakaan. Olen sitten todennäköisesti kipeänä oman ja tällaista surkuhupaisaa leilyä täällä. Oikein hyvää iltaa. Tiedätä. Olet tässä sängyssä nukkunut erityisen paljon. Eikä mitä vielä
juonut aika paljon, oksennellut 6 kertaa ja oleillut. Joo, päätellään taas tämä ilta. Tuossa ei nyt kovin paljon mitään ihmeellistä tapahtunut. Mutta silti päivä 6:30 oli tässä. Minun mielestäni seuraavat 4 minuuttia ovat olleet sellaista syöpää verrattuna 6. päivän, että jos olette herkkä saamaan syöpää minun videoistani, ettekä halua katsoa niitä, niin skipatkaa ihan rauhassa kohtaan 9 minuuttia ja 10 sekuntia. Saa ja suosittelen totta kai myöskin katsomaan nekin minuutit, mutta katsomisen iloa. Toiseksi viimeinen. Ei meidän huomenna ole. No niin, mutta niin kuin tälle. Ihan suht hyvää huomenta kaikille ihmisille. Minä en nyt jaksa tuolta ruveta mitään vaatteita etsimään, joten turvaan tällaisen laskityylyn. Tänään on siis toiseksi viimeinen päivä. Okei, viimeinen kokonainen päivä täällä tässä päässä. Mutta joka tapauksessa eilinen daily vlogi meni vähän perseelleen, koska sairastuminen ja nukuin ehkä 30 minuuttia plus sitten tietty hyvin pitkän yön vielä siihen päälle. Mutta joka tapauksessa olen hyvin voimaton, en ole kyllä nytkään hirvittävän energinen, mutta kuitenkin olen hyvinvointinen ihminen. Ajattelin nyt, että voisin tässä röhnötellä. Äsken kävin kasassa kyllössä, koska eilen jouduin nukkumaan aurinkorasvat minun kiintuissani, XDDDD, koska väsymys. On tuolla päinkin sanottu jonkin verran tässä rampata. Illan juoksin vessassa, yön juoksin hakemassa itselleni juotavaa, minun kippani ei ole täällä enää. Ja nyt kello on mitä on ja ripuli vähän tässä vielä vaivaa, mutta parempaa kohti. Illan 10:30 mä istun tässä mun ihme sängyllä. Katoin jotain Eetil-videoita, koska minun elämähän on totutusti niin 6/5 hyvää, että mulla ei ole elämässäni parempaa tekemistä. Sä oot kipeänä, sä katot Eetun videoita. Mitä helvettiä oikeesti? Silloin 9:30 mutsi on aamupalalla. Ollut semmosen 30 tuntia jo. Ajatan täällä. Joo, tuli tänne sisällä, mutsi tuli kanssa. Pekos himaa siinä noin tunti sitten. Että mulla sit siitä vähän ruokaa. Mentiin tohon parvekkeelle syömään jonkin verran. Mutta juu, siinä vaihe lähti. Sitten mutsikin lähti jonnekin tuonne altaalle ja lähistoreihin todennäköisesti. Ja nyt on tässä nyt sitten sängyllä röhnyttänyt ja... Tuossa on vähän IG-tä selaillut. Ja mä sit oon vaan tässä ja... Tää sisällä haisee ihan helvetin pahalta. Siellä täällä on kaikki rillattu jotain, mä en tiedä. Mä en tiedä, lähtisikö kohta johonkin. Altaalle vaikka itekin ja silleen, koska toi vatsa nyt vähän onnissa, jossa onkaan, mutta katsellaan sitä nyt sitten. Mitään järkyttävän ihmeellistä täällä ei ole tapahtunut. Mutsi, olen noissa norkoilemassa jossain päin ja kello on nyt noin 2:30. Ja mä oon tässä koko päivän nyt, mä oon nyt tässä mun sängyllä. Mä ajattelin, että voisi ehkä lähteä jonnekin altaalle tai jotain, niin en mä oo vaan viittinyt. Jaksamista olisi ja näin, mutta kiva innosta lähtee. Et mieluummin sitten tässä istun ja... Tuosta tää pidät vähän salkka. Retkottelen semmoista täällä päin nytten. No mutta moro. Kello nyt siinä 4 aikoihin. Mä täällä pilvisillä puuleilla kävelen ja ihmettelen, että sittenköhän minulle voisi löytyä seuralaisia, koska mä nyt ollaan hotellilla maannut ihan tarpeeksi pitkään, niin mä ajattelin, että mä en jaksella. Siellä nauhu mehtuu, että mulla ei kyllä mun mutsin sijainnistakaan tällä hetkellä yhtäkös mitään hajua. Ja mä nyt sitten vaan hortoilen täällä edestakas ja finishit on tosta mun ohi aulan suunnalla. En mä sit tiedä mihin siitä hävis, että menikö mä huoneelle vai mitä ihmettä. Näissä nyt on aika positiivista löytää mun mutsi, koska haluaisin vielä tämän päivän aikana mennä jonnekin, koska meillä on nyt illalla aivan hirveen kova tää pakkauskriisi. Mä haluaisin kertaa ihan tämän päivän aikana vielä jotakin. Ja itsekseen mä en viity tonne mihinkään kovin pitkälle rannalle lähtee tälleen, koska mä en tiedä missä mun mutsi on. Kun se jossain vaiheessa varmaan sinne kämpillekin tulee pakkoilla ja tälleen, niin se on sellainen, oh my god, se on kadonnut jonnekin. Mä jatkan niitten lähinnä mun mutsi, mutta myöskin ehkä finishien etsimistä. Löytyis jotain seurannut itselleni. Näihin kuviin. Huomenta on kyllä enää jaksaa hortoilla. Mä mieluummin tuonne sänkyyn mokoilemaan. Ainakin hotellihuoneelle, mutta mä sain just äsken meidän näköhavainnon tuosta mun mutsista, että se on nyt todennäköisesti tulossa tänne. Mutta ihan hyvä vaan, vaikka tulisikin tänne, koska saisin sitten ihan päivääni actionia, iltapäivääni itse asiassa. Voi voi, vuorokas syömättä ja nyt sitten saa mirindaa ja jotain biisisekoitusta. Ihan nautinnollista kylläkin. Hän todellakaan ole vastuussa tästä ohjelmasta. Pitäis pakkailla, mutta en mene kyllä kovin hyvin pysty, koska täällä menee jotkut hebrealaiset friendit. Oh my gosh, mä en kestä. Pakko kattoo. Oli joo, käy sinut mennäänkin järvässä vaatamassa.
Mun piti tänään vissi vetää, että mun järvet pakkaustutoriaa, mutta tää on nyt ihan pakattu niinku 2/3 valmiiksi. Et mulla on jäänyt kuin joku vajaa puolet noista pyykeistä ja noin pussit, totta kai. Ja tää pentäällä on todellakin jo aika pitkälti pakattu valmiiksi. Nyt sitten varmaan laittelen nää tuosta nopeasti, että me saisimme tuonne. Ja näin on saanut toisessa viimeinen päivä päätöksensä, viimeinen kokonainen lomapäivä täällä. Tässä omen mielessä minulla on nyt oikein Suomeen lähtö, vaatetusvarusteita ja eikä siinä sitä muuta, että huomenna olisi jälleen into takaisin ihanaa kotoa Suomeen. Tosissaan näkyvien datatukikohdassa on kuvauskelta, joten en pitäisi sitä varmaan aikana siihen mennä logisessa, mitä siellä on tapahtunut, jos on mitään kovin erikoista. Päivä 7 olen tässä. Nähdään ensimmäisen jakson tästä saarista parissa. Se olisi ensin.